Tervetuloa uskonto, sukupuoli ja väkivalta keskustelutilaisuuteen. Tässä tilaisuudessa me tutkaillaan naisiin kohdistuvaa väkivaltaa uskonnollisissa yhteisöissä ja myös ratkaisuja siihen. Tämän tilaisuuden järjestävät Kirkkohallitus, Suomen lähetysseura, Naisjärjestöjen keskusliitto ja tasa-arvoasiain neuvottelukunta. Meillä on ensin 3 asiantuntijapuheenvuoroa, jotka teemoittavat tätä keskustelua, kertovat syistä ja seurauksista, ja sen jälkeen meillä on paneelikeskustelu. Keskusteluun voi osallistua Twitterissä hashtagillä tasa-arvoteot. Ensimmäinen puheenvuoro tulee tohtori Musimbi Kanyorolta, joka on kenialainen ihmisoikeusaktivisti, johtava naisten oikeusjärjestö Global Fund for Womenin entinen puheenjohtaja ja lisäksi vaikuttanut pitkään luterilaisessa maailmanliitossa Naiset ja kirkkoverkoston johtajana. Ja hän antaa meille ensin tähän globaalin näkökulman. So one might ask, what exactly could religious organizations do to ensure that there is not a regress on the fundamental rights that women have achieved? I believe that there are 4 things that are really important to be done. One is to recognize, name, and root out violence sources wherever it's happening. When churches and religious institutions see attack on women of any type, whether it's psychological attack or physical attack, as something that should be addressed and address it from the root causes and name it as it is, that is a recognition and the support that women need everywhere. And I think religious organizations can ensure that they care and create safe communities that foster conversations, that foster deeper understanding for what gender parity looks like, so that these issues of gender equality are not seen as issues of la mode, issues of fashion, issues that only happen from time to time and that people align to them because it's popular to do so, but really see that this is issues of what our coexistence, what diversity and inclusion, what differences and possibilities that we hold together as men and women, where they can be encouraged to thrive and to help us be better at what we do together in management, in governance, in caring for families, and in caring for the environment. So I think that the religious institutions can also provide the actual details of the education that is needed for people to understand what gender violence is about, what gender-based violence is about, how it is, how it impacts communities, and really understand and help people to understand the dynamics of power that actually enable people to practice gender-based violence in communities and in families at large. And I think that religious institutions can create or can become accountable themselves and can create a way of tracking accountability to avoid all of this gender-based violence that we have seen in the society. There are things that arise, gender-based violence, that is enabled by institutions, by religious institutions themselves or the religious practices. One is in the area of how religious scripts are interpreted. And that is an old age factor that has been talked about for years on end. How institutions like churches continue to help people to reinterpret the scriptures from the times that they have been received a long time ago into interpreting the scriptures in a different way today is really important. And this can be enhanced by the fact that we are at an age in life where we have seen the impact of different ways of reading scriptures, of reading the Bible, of giving hermeneutics to the interpretation of the scriptures in such a way that we can bring the full humanity of all persons. And this has to be deepened and renewed from time to time. In the years that I spent in the ecumenical world, I was privileged to have seen from country to country what an act of solidarity between religious or between the churches can mean. So for example, when Lutheran churches decided that ordination of women in the Lutheran Church was okay,
how that impacted from country to country. I saw within 1 year, Finland, for example, ordaining 40 women, and Namibia, which had a relationship with Finland, taking it on and doing something of a similar case. And we saw as church after church in the Lutheran Communion continued through their communication within the Lutheran World Federation, through the collaboration, to really see that ordaining of women is a good thing for the church, it's a good thing for the women, it's a good thing for our faith. And such a thing can also happen in other areas where we want to see parity between men and women. The other area that I want to bring where I can see that a lot of difference can be made and churches can be part of it is in my work that I have done, especially recently through the Global Fund for Women, where the reach was to a very, throughout the whole world, where we supported women-led organizations in more than 175 countries. We would see what giving that space for women organizing and speaking for themselves is an important part. And I feel like religious spaces and specifically church institutions can create that space where they fund and give space to women organizing. There is a lot of organizing that happens within the churches, but very often, very little budgets that are attributed to those women's desks and women's movements within the church itself. And I think that I learned by being in funding agencies that when you are able to devote some, not only the strategy that will bring women to the top, but also fund it, a big difference can be made. And I urge that the churches would be able to bring that. I saw when, for example, we funded organizations to increase their ability to respond to immediate needs of grassroots women, which sometimes these needs were connected with the erosion of rights. Sometimes they were to support the growth of movements that would ensure that specific place-based violences are addressed within that place. So, for example, ensuring that people who are on the move, like refugees, displaced people, that there is a specific attention that is given to gender, because even when there's violence or conflicts appearing in a particular place, women experience those conflicts differently. And when the churches or other organized institutions can see these gender-based differences and pay attention to them, that is one of the areas where I think that there can be a lot of support that comes specifically from religious institutions. And I want to say another area where I see that the religious institutions can support the protocols that have been accepted throughout the whole world through the Sustainable Development Goals by giving them a religious touch, because one of the importance of the faith-based institutions is that they often are rooted in communities and they stay in those communities for a very long time. When you are doing a sustainable development work, meaning sustainable, it requires long-term stay where trust is built and where you can go today and tomorrow and check to see the differences that you are making, rather than the plight of people going to do some pilot projects here and there, which is how the development work works. But if institutions, religious institutions that are rooted in community can really take their work seriously and gender parity seriously, because they are rooted in communities, because 80% of the world say that they are affiliated to some faith or other, then indeed we will see much more progress that is made in all of the areas where women's progress is threatened or where safety for women is threatened. And the third thing that I think can be really important is when religious institutions can make taboo subjects or subjects that have been rendered taboo discussed in the public. Rape is an example. In many of our communities throughout the world, especially when people are vulnerable, the rape of women is extremely common, and religious institutions
have refused or refuse to put front center conversations about sex, about violent sex, about there is no teaching about healthy kind of sex and sexuality, so that people can be able to have the freedom to speak freely in these spaces as well. Because I think it's only when we are able to bring all matters of things that we call violent or unfair or unjust to the discussion table, to the public place, and the religious institutions really do have a responsibility to bring these things to the table, because women's organizing and women's organizations have done so. They have paved the way. They have opened the Pandora box. But I think it's still a long way for us to see the religious institutions embrace them and take them to the next level by normalizing them in society. Kiitos Musimbi. Ja seuraavaksi me kuullaan puheenvuoro Johanna Hurtigilta, joka on yhteiskuntatieteiden tohtori, sosiaalityön dosentti ja pastori. Hän on tunnettu uskonnollisessa yhteisössä tapahtuvan seksuaalisen väkivallan tutkijana ja perehtynyt erityisesti vanhoillislestadiolaiseen herätysliikkeeseen. Ja hän kertoo meille nyt naisiin kohdistuvan väkivallan yhteisöllisestä luonteesta. Mä puhun tässä nimenomaan niistä kytköksistä ja sidoksista, jotka liittyy naisiin kohdistuvaan väkivaltaan uskonnollisissa yhteisöissä. Tai mun aineisto, joka käsittää niin kuin satoja väkivallan uhrien kokemuksia, niin ne osoittaa, että psykologinen selitysmalli ja tämmöinen yksilökeskeinen selitysmalli väkivaltakokemuksessa on riittämätön. On tärkeää katsoa aina sitä kontekstia, missä uhri ja tekijä ja heidän läheisensä elävät. Yksityinenkään ja hyvinkään intiimi tapahtuma, jollaiseksi väkivalta usein ajatellaan, niin ei tapahdu tyhjiössä, vaan aina ne ihmisten väliset suhteet, asioiden merkitykset, moraaliset arvojärjestykset ja arvottamiset on läsnä. Ja niin ne on läsnä myös siinä, miten väkivaltatapahtuma tapahtuu, miten se koetaan, miten sitä selitetään tai pyritään ratkaisemaan. Uskonnolliset merkitykset on erittäin vahvasti ja ne niin kuin läsnä väkivaltakokemuksessa. Siksi on tärkeää, että katsotaan uskonnollisia merkityksiä väkivaltakokemuksen yhteydessä. Tätä aikaa, mitä me eletään, voi sanoa moraalisen eriytymisen aikakaudeksi. Tämä tarkoittaa sitä, että hyvin kaukana toisistaan olevia asioita pystytään jotenkin pätevästi perustelemaan. Mutta väkivalta edustaa kuitenkin tällä meidän niin kuin moraalisen eriytymisen aikakaudella semmoista yksimielisyyden saaretta. Väkivalta tuomitaan hyvin yksiselitteisesti. Mutta tämä mun aineisto ja nämä uhrikertomukset, mitä olen vuosien kuluessa nyt toistakymmentä vuotta tämän asian tiimoilla toiminut ja tutkinut, niin se yksiselitteinen tuomio on hyvin usein räikeässä ristiriidassa sen kanssa, miten väkivaltaa konkreettisesti kohdataan silloin, kun se sijoittuu ihmisten välisiin suhteisiin ja yhteisöihin. Jos me ajatellaan suomalaisia uskonnollisia yhteisöjä, niin ne eivät hyväksy väkivaltaa, eivätkä oikeuta sitä millään opillisilla tai periaatteilla, eivätkä ne myöskään sitä neutralisoi. Ei asenteissa eikä niin kuin suoranaisessa opetuksessa. Mutta sitten jos ajatellaan sitä todellisuutta, miten ihmiset ja erityisesti naiset uskonnollisissa yhteisöissä elävät, niin on syytä tiedostaa, että uskon ja uskosta johdetun opin avulla on paljon sellaisia ehdottomia tai joskus hiukan joustaviakin, mutta joka tapauksessa naisiin kohdistuu tiettyjä odotuksia siitä, miten sen uskon tulee naisen elämässä näkyä, miltä naisen tulee näyttää tai miten hän voi puhua. Elämään vaikuttaminen voi olla äärimmäistä, jos me ajatellaan esimerkiksi ehkäisykieltoa. Vahva on myös tämmöinen kulttuurinen uskoon liitetty, nöyrän, palvelevan, vähän sivussa olevan naisen malli. Olen itse tutkimuksessani puhunut näistä rakenteellisena väkivaltana.
Nämä rajaa niin vahvasti sitä, mikä on naiselle mahdollista, mikä on naisen toimijuuden ja puhumisen tila. Jos nainen ei asettu siihen muottiin, jota nämä odotukset niin kuin hänelle rakentaa, niin yhteisössä voidaan ajatella, että nainen toimii väärin ja häntä kuuluu rangaista, tai vaikka sitä väkivaltaa ei oikeuta, mutta riski väkivaltaan kasvaa. No sitten jos katsotaan, että miten tämä usko ja uskonnollinen yhteisö määrittää naisen tilaa niin kuin uhrina väkivallan ratkaisun nähden, niin yhteisöthän sitoo, uskonnolliset yhteisöt erityisesti jäseniä tottelemiseen, ja jos jotain vaikeaa tai pahaa tai epäedullista yhteisön kannalta on tapahtunut, niin vaikenemiseen, myös erityyppisen kärsimyksen hyväksymiseen ja sietämiseen. Myös yhteisön maineen tai jonkun tietyn hyvässä valta-asemassa tai merkittävässä asemassa olevan jäsenen kannattelu. Ja tämmöinen vaikeuttaa tietenkin epäkohtien esiin tuomista. Myös anteeksiantamus, joka on keskeinen kristillinen ihmisten välisiä epäkohtia ratkaiseva asia, siihen voidaan liittää tämmöinen nopea muutoksen odotus. Kun vaan antaa anteeksi, niin epäkohdat poistuu. Myös uskonnollisten yhteisöjen käsitykset avioerosta syntinä, oikeusprosessit vääränä, rikosilmoitukset turhana ja tämän kaltaiset niin kuin yhteiskunnalliset menettelytavat, ne kapeuttaa sitä uhrin oikeuksien ajamista ja uhrin elämän turvaamista. Usko ja kulttuuriset odotukset voivat myös sekoittua keskenään ja uskonnollisessa yhteisössä voi olla erityisen ahdas ja vahvat odotukset, että naiset hyväksyvät ja ymmärtävät miesten heikkouksia, äkkipikaisuutta ja tämmöistä ehkä patologistakin käyttäytymistä, mitä väkivalta voi olla. Kaikki nämä vaikeuttaa vahvasti, mutta kuitenkin erityisesti se, että naiset ovat sivussa opintulkinnoista ja myös siitä, mitä käytännön tilanteessa tehdään. Miesten asema on vahva niin kuin sen oikean ja väärän määrittelyssä ja naisten alisteinen, niin tämä vaikeuttaa hyvin vahvasti, moninkertaistaa sitä uhrien heikkoa asemaa. Kun yhteisössä tulee tietoon tämmöinen väkivaltatilanne tai tapaus, on se sitten vanha tai tuore, niin tämmöinen väkivaltaa koskeva tieto murtaa aina kuvaa siitä yhteisön todellisuudesta. Uskonnolliset yhteisöt ovat omakuvaltaan usein sellaisia lintukotoja. Väkivaltatieto on haastava myös sillä tavalla, että se vaatii ottamaan kantaa, toimimaan, arvioimaan, olemaan jotenkin suhteessa uhrin ja tekijään. Silloin tietämättömyydestä, että en tiedä asiasta, en ota kantaa, siitä tulee usein tämmöinen moraalinen arvo ja sosiaalisesti turvallisempi vaihtoehto. No, uhreille tällainen, että ei suostuta tietämään asiasta, jota kuullaan, josta hirvittävän monet uhrit kertoo, niin uhrien ympärille muotoutuu tämmöinen tyhjiö, sosiaalinen tyhjiö, vaikenemisen tila, joka merkitsee sitä, että uhrit jää vaille odottamaansa myötätuntoa ja sitä, että tämä väkivaltatieto huomioidaan yhteisösuhteissa. Naisiin kohdistuvaa väkivaltaa on tärkeää kitkeä nimenomaan rakenteellisella tasolla. Silloin sen vaikutusalue on laaja. Yhdenvertaisuudesta kirkossa puhutaan, mutta se ei voi olla vain suunnittelua ja tiedonkeruuta ja julkilausumia, vaan täytyy myös puuttua epäkohtiin, jotka ovat selkeitä, jotka ovat tunnistettuja, joista on tietoa. Esimerkiksi niin kuin vanhollislesterilaisen herätysliikkeen kaikki oppia tulkitsevat ovat miehiä ja kaikki 24 johdon edustajaa ovat miehiä, niin on selvä, että naisten asema oikean ja väärän määrittelyssä on heikko. Että tämmöiset tiukat sukupuolten suhteita määrittävät rajaukset, joita tuossa toin esiin, ne ovat rakenteellista väkivaltaa jo sinänsä,
mutta ne ovat myös riskejä erilaiseen väkivaltaan, henkiseen, fyysiseen, sosiaaliseen, yhteisölliseen, jota tämmöinen yhteisöllinen hyljeksintä ja eristäminen merkitsevät. Mutta ne ennen kaikkea vääristää ja vaikeuttaa hyvin vakavalla tavalla väkivaltaa kohdanneiden naisten mahdollisuuksia saada oikeutta ja tulla kuulluiksi. Kiitos Johanna. Kuullaan vielä yksi puheenvuoro Natalia Gerberiltä, joka on Kriisikeskus Monikan johtaja. Kriisikeskus auttaa väkivaltaa tai sen uhkaa kokeneita maahanmuuttaneita naisia. Ja Monika-naiset ylläpitää myös Suomen ainoaa naiserityistä turvakotia. Lähestyn kysymystä maahanmuuttaneiden naisten näkökulmasta tai työnteosta ja tukemista maahanmuuttaneiden naisten kanssa työnteosta. Monika-naiset liitto jo yli 20 vuoden aikana tarjonnut apua ja tukea väkivaltaa kokeneille maahanmuuttaneille naisille. Väkivaltatyötä tehdään turvakoti Monassa, joka on ainoa Suomessa salaisessa osoitteessa toimiva turvakoti ja joka tästä vuodesta lähtien on naiserikoinen turvakoti, jossa tehdään naiserityistä, sukupuolisensitiivistä ja traumainformoitua väkivaltatyötä. Kriisikeskus Monika tarjoaa apua väkivaltakokeneille maahanmuuttaneille naisille matalan kynnyksen periaatteella ja vuositasolla Monika-naiset liitosta, Turvakoti Monasta ja kriisikeskuksesta yhteensä apua hakee keskimäärin vuositasolla 700-800 maahanmuuttaneita naista, jotka ovat kotoisin noin 60 eri maasta. Eli meillä hyvin laaja ja pitkä kokemus naisten auttamistyöstä. Ja miten tämän iltapäivän teeman liittyen, miten uskonto näkyy käytännön väkivaltatyössä. Itse tavallisesti lähestyn tätä teemaa uskonnollisen tai kulttuurillisen väkivallan näkökulmasta, koska hyvin monissa tapauksissa on käytännössä melkein mahdotonta vetää selkeä raja kulttuurillisen tai uskonnollisen väkivallan välillä. Ja monesti ne asiat nivoutuu toisensa. Mitä tavallisesti se ilmenee tai mihin eniten törmätään meidän työn kautta. Ja muistutan, että meidän asiakasryhmä ja hyvin moninainen, että siellä naiset eri kulttuurillisella, eri uskonnollisella taustalla myöskin sosioekonominen asema vaihteli todella isosti. Siellä asiakkaiden keskuudessa naiset, jotka väitäneet tohtoreiksi tai naiset, jotka eivät osaa lukea tai kirjoittaa omalla äidinkielellään. Se, miten ilmiö näyttää käytännön asiakastyössä tai miten naiset tuo esiin uskonnollista tai kulttuurillista väkivaltaa, mitä ne kokee. Aika usein se liittyy esimerkiksi naisen aseman perheessä ja myöskin aika paljon liittyy naisen mahdollisuuden oikeuden päättää omasta tulevaisuudesta tai omasta elämästä. Se näkyy mahdottomuutena itse päättää tulevasta avioliitosta tai esimerkiksi hakea avioeroa. Se liittyy myöskin esimerkiksi ehkäisyn käyttöön ja ehkäisykäytön kieltäminen tai esimerkiksi nainen ei voi itse päättää raskauden keskeytystä. Eli uskonnollisesta syystä se nähdään mahdottomalta. Myös se voi tulla esiin sillä, että kielletään harjoittaa omaa uskontoa tai voidaan esimerkiksi pakottaa johonkin uskontoon. Eli hyvin monin eri tavoin asia voi tulla esiin. Miten väkivalta kokeneita naisia voidaan tukea? Tässä olisin itse
painanut sana naisia ja naisten tukea. Tänä vuonna Istanbulin sopimus täyttää 10 vuotta, eli 10 vuotta sitten hyväksyttiin Istanbulin sopimusta, ja tänään Grevio julkaisi oman ensimmäinen sellaisen vertailuraportti, jossa käsiteltiin, miten eri maat ja eri valtiot ovat soveltaneet Istanbulin sopimusta ja millaisia toimenpiteitä Istanbulin sopimuksen toimeenpanoon liittyvät. Ja ikävä kyllä Grevio nosti ei myöskin kovin myönteisessä valossa Suomea, ja suurin moite nimenomaan siihen, että Suomi ja Tanska muun muassa tulkineet Istanbulin sopimusta sukupuolineutraaliseksi, ja myöskin siitä, että esimerkiksi Istanbulin niin kuin naisen kohdistuvan väkivallan torjuntaohjelmassa ei ole edes määritelty, mikä on naisen kohdistuva väkivalta, mistä me puhutaan, kun puhutaan naisen kohdistuvasta väkivallasta. Grevio myös korosti, että komitea erittäin kunnioitavasti suhtautui siihen, että valtiot haluavat torjuta kaikki väkivalta ja myöskin auttaa kaikkia uhreja sukupuolista riippumatta, mutta sellainen sukupuolineutraalinen lähestymistapa tuo oma riskinsä, nimenomaan se, että naisen kohdistuva väkivalta edelleenkin jää näkymättömäksi ilmiöksi, ja myös sellaisessa sukupuolineutraalisessa lähestymistavassa suurin riski, että naisten erityiset kokemukset, jotka liittyvät sukupuoliin ja se, miten sukupuoli vaikuttaa tilanteeseen, vaikeuttaa myöskin väkivallan tunnistamista ja naisten suojelua. Eli vastauksen siihen, miten voidaan tukea naisia, lähteä rakentamaan sellaisia palveluja, joissa huomioidaan sukupuolen vaikutuksia, ja erityisesti kun me puhutaan naisen kohdistuvasta väkivallasta. Ja tietenkin tämä viimeinen vuosi ja koko koronatilanne on tuonut omia haasteensa auttamisen ja toimiminen, ja tietenkin turvakotit koronatilanteessa olivat hyvin erityisessä olosuhteessa tehtiin työtä, kun palvelut auki 24 tuntia vuorokaudessa, ja sellaisen terveysturvallinen lähestymistapa asiakkaiden ja työntekijöiden suojaaminen näissä olosuhteissa on ollut monesti hyvin haasteellista ja tuonut lisästressiä. Meidän huoli liittyen tähän vuoden, niin sanottu koronavuoteen, emme ole huomanneet erityistä eroa asiakasmäärissä, mutta se, mitä me ollaan huomanneet, monella naisella kynnys esimerkiksi lähteä turvakotiin on noussut, ja siinä taustalla pelko, sairastumisen pelko, turvallisuuden liittyvä pelko, ja tietenkin myöskin se, että moni palvelu on siirtynyt etäpalveluihin. Se on jättänyt joitakin ryhmiä palvelujen ulkopuolella. Poliisihallituksen tilastojen mukaan, jotka on valmistuneet viime vuoden tilastot, noussut lisähuole. Esimerkiksi tilastoissa näkyy, että viime vuonna rikosilmoituksien määrä laskenut 5%. Se omalla tavalla vahvistaa myöskin meidän kokemuksia ja havainnointia, että kynnys ilmoittaa asioista tai hakea apua koronavuodena on noussut. Tähän niin kuin ehdottomasti tämä asia pitää niin kuin huomioida, kun nyt tehdään exit-suunnitelmia ja odotellaan tätä syksyä, mitä seuraavaksi tapahtuu, oliko se niin kuin avun tarve nousee, tehdäänkö niin kuin ne rikosilmoituksia, jotka aikaisemmin jo tehty, eli miten se vaikuttaa olemassa oleviin palveluihin. Ja miten voidaan ennaltaestää ja muuttaa kulttuuria
puhua edelleenkin naisen kohdistuvasta väkivallasta ja ilmiöstä, ja myöskin siihen tarvitaan vahva poliittista tahtoa, että myöskin meidän lainsäädännössä ja torjuntaohjelmassa määritellään, mikä se on, miksi me puhutaan naisen kohdistuvasta väkivallasta, mitä se aiheuttaa myöskin esimerkiksi taloudelle, kuinka paljon naisen kohdistuva väkivalta vuositasolla maksaa ja mitä me kaikki voidaan tehdä estäkseen sen. No, ennaltaestävää työtä pitää aloittaa hyvin varhaisessa vaiheessa, että puhutaan jo niin kuin päiväkoti-ikäisistä lapsista. Mun mielestä kun puolustusvoimissa keskustellaan väkivallasta, se on vähän liian myöhä, kun 20 nuorten miesten kanssa keskustellaan, että ennaltaestävä ja asenteen muutosta työtä pitää aloittaa tekemään paljon varhaisemmassa ajassa. Kiitos. Kiitos Natalia. Ja seuraavaksi siirrytään paneelikeskusteluun. Meillä on täällä keskustelemassa evankelis-luterilaisen kirkon arkkipiispa Tapio Luoma, Naisjärjestöjen keskusliiton puheenjohtaja Eeva Biaudet sekä sisäministeriön strategiapäällikkö Ari Epare. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Eeva, tässä Johanna Hurtig toi puheenvuorossa esiin, että väkivalta tuomitaan yksimielisesti, mutta teot puuttuu. Miksi on näin? Miksi uskonnollisessa yhteisössä, miksi yhteiskunnassa edelleen kuitenkin on sukupuolen perustuvaa väkivaltaa? Auttaisin ehkä ihan yleisesti meidän suomalaisesta yhteiskunnasta. Ja mun mielestä tässä oli niin kuin hyvin paljon sellaista, mitä kuvaa myöskin meidän yhteiskuntaa yleisemmin, mistä Johanna Hurtig puhuu, joka liittyy erityisesti sitten tällaisiin pienempiin yhteisöihin meidän yhteiskunnan sisällä ja kirkon sisällä. Mutta ehkä itse ajattelen, että me ollaan niin kuin Naisjärjestöjen keskusliitto täyttää 110 vuotta tänään, ja naisjärjestöt ovat tehneet itse asiassa naisiin kohdistuvan väkivallan vastaista työtä yli 100 vuotta laajalla rintamalla. Ja silti me ei olla niin kuin päästy tästä kuopasta. Ja tähän liittyy mun mielestä todella paljon juuri siitä, mistä hän puhuu, että naisen rooli, juuri se, että nainen vielä meidänkin yhteiskunnassa, meidänkin kulttuurissa ylläpitää tosi paljon sitä niin kuin meidän yhteistä mainetta. Naisen vastuulla on, niin kuin, että pukeutuu oikein, naisen vastuulla on, että ei käyttäydy väärin, että suojelee meidän yhteistä mainetta. Ja mä ajattelin, kun tuli nämä keskustelu Me Toosta, muistatteko te, niin mä ajattelin, että jotenkin mulle tuli aha-ilmiönä, että miten suuri tämä häpeän tunne on, jota me ollaan kannettu. Me hävetään niin paljon sitä, että me ollaan suojeltu tätä yhteistä salaisuutta niin kuin muiden tekijöiden puolesta. Että me ollaan niin kuin jaettu syyllisyys, vaikka syylliset ovat niin kuin muualla. Että naiset kantaa tällaisia rooleja. Että hyvin paljon liittyy juuri siihen, tähän, mitä odotetaan naisilta. Ja mä ajattelen, että sitten vielä kun on, niin kuin mitä pienempi on yhteisö, niin sitä vahvemmin tulee tämä, että niin kuin meidän niin kuin yhteisön mainetta, että ei muut ajattele meistä pahaa. Ja hyvin vahvahan on, me tiedetään niin kuin aivan todella rajuista väkivallan teoista, että miten pitkälle nainen on lojaali sen tekijän kanssa. Että hän on niin kuin, meidät on niin kuin kasvatettu, tai me ollaan niin kuin kasvaneet siihen, että ei halua toiselle niin pahaa, joka hän on ihana arvo, mutta menee kyllä aika väärin. Ja mä oon itse ajatellut mun lapsien kohdalla, että se esimerkiksi monet, kun he menee naimisiin, niin lukee tämän rakkauden, tämä tunnustus, että kaiken se kestää. Niin mä oon aina sanonut, että ei, että se on väärin, se ei ole rakkautta, ei ole tarkoitus, että joutuu kestämään. Että rakkaus on se, joka kestää ihan kaikkea. Ja mulla on vähän vaikeaa juuri tällaisten, niin kun, koska mä ajattelen, että ne liittyy juuri niin hyvin siihen, että pitää niin kun alistua aivan niin kuin sellaisiin tilanteisiin. Ja tällainen niin kuin hiljaisuuskin, se, että me ei niin kuin yhdessä puhuta tästä enemmän, niin kyllähän me niin kuin kaikki ollaan syyllisiä siihen, että me suojellaan niin kuin tämän niin kuin vähättelyä meidän yhteiskunnassa. Tämä on kuitenkin meidän suurin ihmisoikeushaaste, on naisiin kohdistuva väkivalta. Kiitos Jones. Useissa alkupuheenvuoroissa tulikin tämä puhumisen tarpeen
tärkeys. Arkkipiispa Tapio Luoma, olet Thursdays in Black-lähettiläs. Tämä Kirkkojen maailmanneuvoston kampanja vastustaa sukupuolistunutta ja seksuaalista väkivaltaa, muun muassa lähisuhdeväkivaltaa, seksuaaliväkivaltaa, sukupuolivähemmistöihin kohdistuvaa väkivaltaa ja yhteisöllisen väkivallan eri muotoja. Mitä kirkko tekee käytännössä sukupuolistuneen väkivallan ehkäisemiseksi ja miten sitä työtä tulisi kehittää? Luulenpa, että meillä kirkossakin, kuten kaikkialla yhteiskunnassa, asiaan täytyy havahtua siihen ja herätä tunnistamaan se asia. Kerrot, Eva, että teidän järjestönne on jo 100 vuoden ajan tehnyt töitä tämän asian hyväksi. Ja edelleenkin voi kysyä sitä, että miksi tämä asia ei ole enemmän meidän tietoisuudessamme. Ja luulenpa, että ihan kirkonkin sisällä ihan sama tilanne on vastassa, että yhä uudelleen tähän täytyy havahtua. Minusta tuo, mitä Johanna Hurtig omassa esityksessään toi esille, on erittäin oivaltavaa. Siis se, että kyse ei ole pelkästään yksilökohtaisesta piirteestä, vaan kyse on koko yhteisön sisäisestä ongelmasta, usein jopa suorastaan patologisista ilmiöistä. Ja silloin on niin kuin tärkeää tunnistaa se valtava ikään kuin suhteiden verkosto, jonka keskellä tämmöistä väkivaltaa tapahtuu. Jos miettii meidän kirkkoamme, niin onneksi on vähitellen niin kuin havahduttu näkemään tämä asia. Luterilainen maailmanliitto on muutamia vuosia sitten julkaissut tämmöisen ihan ohjelman linjauksen sukupuolten välisestä oikeudenmukaisuuden sen toteutumisesta. Ja sen yhteydessä annetaan 3 tämmöistä ohjetta. Näe ongelma, arvioi se ja toimi sen poistamiseksi. Ja mä luulen, että jo pelkästään se, että miten me näemme sen ongelman vaikkapa kirkon sisällä, siinä meillä edelleenkin on tekemistä. Ja samaan aikaan varmasti tekemistä on ihan koko meidän yhteiskunnassa. Miten te edesautatte tätä havahtumista, että se tapahtuu, niin kuin kuvasitte, että se täytyy tapahtua jatkuvasti yhä uudestaan, niin millä tavalla siihen niin kuin sitä käytännössä, sitä havahduttamista ja havahtumista tuetaan? No muun muassa meidän ihan kirkon keskushallinnossa on perustettu ihan tätä varten työryhmä, jossa ymmärtääkseni myös itse taidat olla mukana. Ja mä itse panen tämmöiselle toiminnalle hyvin paljon painoa, koska tavallaan tämmöisen työskentelyn kautta me saamme ääniä. Ja Johanna Hurtig on tehnyt oman tärkeän työnsä kyllä siinä, että hän on kirkon sisällä herättänyt tätä keskustelua omissa tutkimuksissaan ja omissa ulostuloissaan. Jos ajattelen omaa kirkkoani, niin tämä on hyvin niin kuin iso yhteisö. Ja sellaisiin kovin niin kuin linjakkain toimenpiteen on vaikea tarttua yksittäisiin kohtiin, mutta juuri tietoisuuden lisääminen, kouluttaminen ja myöskin toimintatapojen terävöittäminen vaikkapa paikallisseurakunnissa ja meidän kirkollisissa järjestöissämme, niin mä uskon, että niiden kautta saadaan aikaan myöskin konkreettisia toimia. Joo. Johanna Hurtig toi tässä myös voimakkaasti esiin tämän, että naiset on vähän syrjässä opin tulkinnassa ja siitä, mitä käytännössä tehdään. Ja monin paikoin uskonnollisessa yhteisössä miehet on se, joka määrittää sen, että mikä on oikein ja väärin. Tunnistatko tällaista ilmiötä? Joo, totta kai. Siis kautta aikaankaan, että uskonto ja ylipäätään se, missä valtaa käytetään, se on ollut hyvin vahvasti miesten käsissä. Ja siinä mielessä ajattelen, että tämä on kaikkien niin kuin organisaation, kaikkien rakenteellisten yhteisöjen yksi kysymys, että ketkä määräävät siellä. Ja kyllä ajattelen, että meidän kirkossamme kyllä tapahtuu kaiken aikaan muutosta myös sellaisen avarampaan suuntaan. Jos ajattelee vaikkapa, otan nyt esimerkiksi piispakunnasta. Tällä hetkellä meillä on 2 naista piispana, vielä muutama vuosi ei ole yhtään. Ja on sekin nyt jonkinlainen askel eteenpäin. Hyvin pieni. Hyvin pieni, mutta on kuitenkin. Ajatelkaa tilanne, jos olisi ollenkaan. Juu, näinhän meillä aina sanotaan naisille, että verratkaa muualle. Joo, mutta siis tavallaan se, millä tavalla vaikkapa johtajat valikoituvat, niin se on tietenkin semmoinen, mikä taas liittyy siihen sen yhteisön omaksumiin tämmöisiin niin kuin organisatorisiin järjestelmiin ja niihin pykäliin, jonka mukaan toimitaan ja menettelytapoja ohjataan. Ja mä mietin vaikkapa sitten näitä uskonnollisia järjestöjä, ei pelkästään kirkon sisäisiä, vaan myöskin muita, ihan riippumatta uskonnosta, niin mä luulen, että kuitenkin se opin muodostus perinteisesti on ollut ikään kuin miesten käsissä, ja myöskin se naisten paikka on pyritty määrittelemään, mutta myöskin miesten paikka näissä yhteisöissä on määritelty. Ja sitäkään ei sovi unohtaa, että minkä takia juuri miehille on annettu se asema, mikä miehillä on ikään kuin semmoisena ratkaisevina tekijöinä näissä asioissa. Tämä on ehdottoman tärkeää, koska tosi usein sitä miesten roolia pidetään ikään kuin neutraalina niin, tai sitä ei nähdä. Ari, millainen uhka sukupuolistunut väkivalta ja naisviha suorastaan on suomalaiselle yhteiskunnalle ja näkyykö siinä jonkinlaisia uskonnon vaikutuksia? Tämä on tosi mielenkiintoinen kysymys. Monesti kun
kun me puhutaan väkivallasta, yleisesti keskustellaan väkivallasta, niin se on hyvin semmoista tekijälähtöistä, että kuka on tehnyt siellä jotain, ja ikään kuin tavallaan niin kuin ne potentiaaliset uhrit olisi me kaikki tai kuka tahansa, ikään kuin nopalla heitettäisiin, että kuka joutuu erilaisen väkivallan uhriksi. No sitten kun me katsotaan sitä, että ketkä joutuu väkivallan uhriksi, keitä ihmisiä ne on, niin se on hyvin voimakkaan sukupuolittunut. Sukupuolta ei oikeastaan voi erottaa siitä, eli se, että hyvin pieni osa meistä kaikista kokee väkivaltaa, ja sitten siitä pienestä osasta kuitenkin yli puolet, noin puolet on toistuvasti väkivaltaa lähisuhteessa kokevia naisia, jolloin sitten tavallaan niin kun puhutaan siitä, että onko se, tai ei ole oikeastaan minkään tyyppinen kysymys, että onko se sukupuolittunut kysymys. Väkivalta on hyvin voimakkaasti sukupuolittunut kysymys. Siinä ehkä vielä yhtenä juonteena se, että sitten se toinen puolisko siitä hyvin pienestä osasta meitä, jotka kokee toistuvasti väkivaltaa, on sitten taas nuoria miehiä, jotka kokee väkivaltaa, eli siitäkin näkökulmasta. Sitten mitä tulee naisvihaan ja sen vaikutuksiin, niin kyllä mä olen ainakin huolissani siitä, että vaikka niin kuin ikään kuin ylläpidetään sellaista kuvaa, tai ehkä keskustelussa esiintyy sellaista kuvaa, että naisviha olisi tämmöistä niin kuin sanallista, verbaalista, että eihän se nyt satuta ja niin poispäin, niin kyllä meillä aika paljon on ehkä esimerkkejä niin Suomesta kuin sitten muualtakin, että väkivaltainen retoriikka ja väkivallan hyväksyvä retoriikka ja siihen kehottava retoriikka johtaa ennemmin tai myöhemmin tekoihin. Että kyllä se tavalla, vaikka niin kuin ehkä voi sanoa, että yleinen kehitys väkivallan osalta on sille varovaisen myönteinen, jos katsotaan isoa kuvaa, niin kyllä tämmöisiä niin kuin voimia ja tavallaan niin kuin ilmiöitä, mitkä sitten kuitenkin uhkaa ja on viemässä toisen suuntaan, niin kuin vaikka naisviha ja sen areenat on ilman muuta olemassa. Kiitos. Tässä tuotiin useammassakin kerran jo esiin tätä, että tietyissä yhteisöissä voi olla hyvin voimakaskin tällainen vaikenemisen kulttuuri tai se preferenssi, että yhteisön asioita ei viedä ulkopuolelle. Näyttäytyykö tämä sun työssä? No varmaan tietyssä määrin. Siinä se on ehkä niin kuin myöskin toisaalta sitten semmoinen kaksipuolinen, niin kuin, tai tavallaan sillä kolikolla on kaksi puolta. Eli toisaalta täytyy ehkä nähdä, että erilaiset yhteisöt, on ne uskonnollisia yhteisöjä tai erilaisia sosiaalisia yhteisöjä, niin niissä on myös voimavaroja niiden ongelmien ratkaisuun. Eli tavallaan, että jos me puhutaan siitä, että on se sitten tietty alue, asuinalue, tietty väestöryhmä, nuoret tai näin, tai vaikkapa uskonnollinen yhteisö, niin siellä on samanaikaisesti olemassa voimavaroja siihen liittyvän niin kuin erityisiin kysymyksiin niin kuin vastaamiseksi. Eli siinä mielessä niin kuin, se ei ole täysin ehkä tavallaan niin kuin kielteinen asia, että ikään kuin tavallaan yhteisöihin liittyy tämmöisiä niin kuin erityispiirteitä, vaikkapa väkivaltaan liittyen. Siis lähtökohtana kielteinen, totta kai on kielteistä, että se väkivalta ilmenee. Joo, tämä on tärkeä näkökulma ja tosiaan me tiedetään, että yli 80% globaalisesti ihmisistä identifioituu johonkin uskonnolliseen ryhmään. Myös yhden tämän tilaisuuden järjestäjätahon Suomen Lähetysseuran vahva kokemus vuosikymmenien ajalta on ympäri maailmaa uskonnollisessa yhteisössä se uskonnollisten johtajien valta ja merkitys siinä muutoksen tekemisessä. Uskonnollisten johtajien siis täytyy olla ja ne on myös osa sitä ratkaisua. Tapio Loma, miten te voitte ennaltaehkäistä ja torjua sukupuolista väkivaltaa uskonnollisena johtajina? Mä luulen, että tässä muun muassa tämä kenialainen musimpi toi aika hyvin esille sitä niin kuin globaalista kontekstista. Hän katseli sitä varmaankin ennen kaikkea afrikkalaisena vaikuttajana siellä jollain tavalla tämä yhteisöllisyys on ehkä vielä kouriin tuntuvampaa kuin meillä täällä Suomessa. Mutta se hyvin kyllä minusta kuvastaa sitä mahdollisuutta, mikä uskonnollisilla johtajilla on. Että ilman muuta uskonnollisten johtajien esimerkki on tärkeä, miten uskonnollinen johtaja itse suhtautuu toisen sukupuolen edustajaan. Toinen on tietenkin se, että miten hän tulkitsee pyhiä kirjoituksia ja minkälaisen vastuun hän kantaa ikään kuin sitä opetuksesta, mitä hän tekee sen oman uskon traditionsa suhteen. Ja mä ajattelen, että siinä mielessä uskonnollisten johtajien vastuu on ehdottomasti hyvin suuri. Se, että mitä se konkreettia ja miten se itse kunkin niin kuin elämässä tarkoittaa, niin se tietysti vaihtelee hyvin paljon riippuen siitä, minkälainen yhteisö on kyseessä. Mutta joka tapauksessa ajattelen näin, että uskonnon johtaja on avainasemassa omassa yhteisössään silloin, kun puhutaan naisiin kohdistuvan väkivallan kitkemisestä.
Tässä Johanna Hurtig toi esiin nämä ahtaat toimijuuden mallit ja puhui niistä rakenteellisena väkivaltana. Siis tämän ajatuksen siitä, että uskonnollisessa yhteisössä usein on käsityksiä siitä, millainen naisen tulee olla, miltä hänen tulee näyttää, miten hänen tulee puhua ja myös se rajaa sitten niitä mahdollisuuksia osallistua toimintaan. Näetkö, että tämä on sellainen asia, mihin pitää puuttua myös Suomessa? Joo, totta kai ylipäätään tämmöiset roolitukset. Ajatellaan, että on olemassa tiettyjä rooleja, jotka ilman muuta kuuluvat vain naiselle tai vain miehelle. Ja siis korostan jälleen kerran sitä, että myöskin miestä yritetään roolittaa tietyllä tavalla näissä yhteyksissä. Että miehen kuuluu olla johtaja, miehen kuuluu määritellä oppia ja niin poispäin. Mutta kyllä mä näen, että tämä on niin kuin yhteinen asia. Ja jos miettii näitä yhteisöjä, niin yhteisön tarkoituksena nähdäkseni on tuoda ennen kaikkea turvallisuutta. Ja turvallisuuden tunteen luomisessa on oleellista juuri tämmöinen turvallinen tila. Mutta se tarkoittaa silloin sitä, että niin kuin yhdessä miehet ja naiset osallistuvat sen turvallisen tilan luomiseen ja vallitsee tämmöinen ikään kuin kunnioitus toista sukupuolta kohtaan ja toinen toistaan kohtaan. Mä ajattelen, että juuri tässä suhteessa töitä kyllä riittää uskonnollisessa yhteisössä ylipäätään ihan meidän länsimaisessa kulttuurissakin. Tämä on mielenkiintoinen tämä turvallisen tilan ajatus ja siinä ehkä mulla herää semmoinen, niin kuin, tai semmoinen ehkä on, niin kuin monessa kohtaa on se ristiriita siitä tilasta ja turvallisesta tilasta siinä mielessä, että se minulle turvallisin tila saattaa samaan aikaan olla minulle turvattomin tila, eli se koti. Ja mikä sitten tietysti, kun me katsotaan niin kuin naisiin kohdistuvan väkivallan niin kuin erityiskysymyksiä, niin siinä se, että yksi syy siihen, että miksi se on toistuvaa, jatkuvaa, on se, että sieltä kuitenkin siitä samasta tilasta, missä koetaan niitä asioita, niin siellä samassa tilassa kuitenkin ollaan riippuvaisia monesta niistä asioista. Siellä on perhe, siellä on lapset, siellä saattaa olla toimeentulo, ja se on niin kuin ehkä semmoinen, missä riippumatta yhteisöstä tai tilasta, puhutaan me uskonnollisesta yhteisöstä tai kodista, meidän täytyy olla niin kuin hyvin hereillä sen suhteen, että poistetaan niitä tavallaan turvattomuutta luovia tekijöitä, että se tavallaan tietyllä tavalla se saattaa olla niin kuin kaksiteräinen miekka, se ikään kuin, että ollaan turvallisessa tilassa, se pitäisi olla niin kuin absoluuttisesti turvallinen tila tietyllä tavalla. Kyllä mun täytyy sanoa, että tässä jos sanotaan, että kirkon pitää olla tai uskonnollisen yhteisön turvallinen tila niin kuin yhteiskunnankin, niin kyllähän täytyy sanoa, että me ollaan epäonnistuttu. Ja kyllä kirkko mun mielestä tässä on syvästi epäonnistunut. Ja mun mielestä ei voi olla riittävää, että odotetaan, että ihmisten mieli muuttuu tai että me kehitytään tai ymmärretään. Et mun mielestä pitäisi odottaa, ja mä ajattelen, että johtajuus on just sitä, että me niin kuin uskalletaan kulkea etunenässä ja keskustellaan. Ja varmaan uskonnollisessa yhteisössä olisi tärkeää keskustella myös sitä niin kuin uskonnon tulkinnasta, koska sitä on aina tulkittu. Ja läpi historiaa niin naisia on kohdeltu huonosti uskonnollisen niin kuin perusteinkin. Ja tänään kuitenkin esimerkiksi, jos ajattelee, tässä tuli mun mielestä hyvin esille, että tällainen teologinen sukupuolen tutkimuksen, niin mun mielestä sille tulisi nyt antaa paljon isompi tila ja aktiivisesti niin kuin tavallaan myöskin keskustella uskonnon perusteista ja tulkinnasta. Ja mä ajattelen, että jos sanotaan miehiä ja naisia on roolitettu, niin totta se on, mutta miesten rooli on aina aika paljon vapaampi. On ilman muuta, totta kai. Ja siinä mielessä mun mielestä ei voi ajatella, että niin kuin, ja mun mielestä sen takia jollain tavalla mä ajattelen, että miehillä on tosi iso myöskin niin kuin vastuu seistä niin kuin meidän naisten rinnalla ja muuttaa tätä tilannetta aktiivisesti, eikä sallia ehkä myöskään sit sellaisten ryhmien, jotka niin kuin määrittelee sen ehkä oman uskonnon pohjan jotenkin niin, että nainen ei ole tasa-arvoinen, naisella ei ole samoja johtajia paikkoja, nainen ei kelpaa papiksi, nainen ei voi olla äänessä, niin ei voi olla niin, että he määrittelee esimerkiksi koko meidän kirkon niin kuin käytännöt. Että mä voisin ajatella, että se kyllä niin kuin, se ei ikuisesti tule toimimaan, eikä se anna meille turvallisuutta. Että tavallaan niin kuin silloin asettuu heidän puolelleen naisia vastaan. Ja mun mielestä se on ongelmallista. Et sen takia mä toivoisin, että tämä on niin kuin hyvä lähtölaukaus sille, että oikeasti voisi niin kuin signaloida, että me tehdään näin kanssa töitä ja että kirkko tulee muuttumaan ja että koko nämä rakenteellisetkin haasteet, josta puhutaan, että jos ajatellaan, että jokainen on syntynyt yhdenvertaisena, että se olisi itse asiassa se, mitä kirkon tulee käytännössä tehdä? Mä toivoisin, että kirkko, ja mä toivoisin myös, että kirkon johto tästä ottaa tämän esille, sanoo, että tämä on asia, mikä täytyy muuttaa. Naisella pitää olla sama asema
Meidän pitää olla yhdenvertaisia. Se ei ole vain niin kuin maallinen asia, vaan se on ehkä myös sellainen asia, mihin voi niin kuin perustaa se uskonnollinen tulkinta ja ottaa mukaan mun mielestä niin kuin teologisen sukupuolen tutkimuksia, jotka pystyy perustelemaan sitä toisin kuin minä niin kuin sekulaarisesti, pystyy myöskin perustelemaan sitä tavallaan niin kuin kirkon sisältä tai uskonnollisten yhteisöjen sisältä. Ja monestihan se on niin, että ne, jotka haluaa vähiten, he ikään kuin sanoo, että me tulkitaan jotain alkuperäistä. Mutta näinhän se ei ole, vaan uskonnot ovat aina olleet, ainakin nämä meidän kirjauskonnot, aina ollut niin kuin tulkintojen varassa. Ja juuri se, että kuka saa tulkita, niin mun mielestä on tosi keskeistä. Kirkolla on mun mielestä suuri arvo ja merkitys ja tekee tosi paljon hienoja asioita. Mutta jollain tavalla mä luulen, että me naiset, me niin kuin ansaitaan nyt niin kuin vähän kovempaa vauhtia tähän tilanteeseen. Hyvä. Tässä on noussut tämä miesten rooli useita kertoja. Ja Ari, sä toimit myös Lyömättömän linjan vapaaehtoisena. Ja Lyömätön linja auttaa siis miehiä, jotka on käyttäneet tai pelkää käyttävänsä väkivaltaa perheessä tai muussa lähisuhteessa. Tältä pohjalta ja tältä sun kokemukselta, kuinka sukupuolistunutta väkivaltaa voi ennaltaehkäistä esimerkiksi just uskonnollisissa yhteisöissä? No se on ilman muuta yksi tapa, että tarjotaan tekijöille, ja tämä on yhteiskunnallisesti niin kuin laaja kysymys, että on sitä tekijätyötä saatavilla. Tämä yhteisö, missä mä oon mukana, on yksi tämmöinen. Ehkä meillä vielä valitettavan vähän on Suomessa väkivallan tekijöille suunnattua työtä, josta kuitenkin tiedetään, että se on varsin tehokasta. Se vastaa nyt ehkä siihen osaan siitä ongelmasta, että niin kuin naisiin kohdistuva lähisuhdeväkivalta on toistuvaa ja raaistuvaa, eli tavallaan se palvelee sen katkaisemista, ja riippumatta nyt siitä, että miten se sen hetkinen suhde ikään kuin päättyykö se ja niin poispäin, niin se kuitenkin sitten sen yhden potentiaalisen tekijän, tai yhtä potentiaalista tekijää voi muuttaa sillä tavoin, että hän ei jatkossa joko siinä samassa suhteessa tai sitten seuraavissa suhteissa toimi väkivaltaisesti. Mutta sitten kun me katsotaan semmoista niin kuin isompaa yhteiskunnallista muutosta, eli että sitä ensimmäistäkään väkivallan tekoa ei tapahtuisi, oli se nyt sitten minkä muotoista väkivaltaa vaan, fyysistä tai muun kaltaista väkivaltaa, niin se on niin kuin paljon rakenteellisempi kysymys. Ja tietysti niin kuin, siinä on varmaan semmoisia niin kuin ikään kuin hitaasti muuttuvia asioita, voidaan puhua kulttuurimuutoksesta ja niin poispäin, mutta toisaalta nykyaikana kulttuurimuutoskin on itse asiassa aika nopeaa meillä, ja ehkä yhä kiihtyvämpää, ja meillä on onnistuneita kokemuksia ja tavallaan onnistumisia niin kuin väkivallan vähentämisestä. Esimerkiksi jos me katsotaan niin kuin lapsiin kohdistunutta kuritusväkivaltaa, 80-luvulla se oli vielä suht yleistä ja suht yleinen käytäntö. Nykyään kuritusväkivaltaan suhtaudutaan hyvin ankarasti yhteiskunnassa laajasti. Mutta siinä lainsäädäntö oli suuri merkitys. Ja tässä naisiin kohdistuvassa väkivallassahan lainsäädäntö itse asiassa kyllä kieltää väkivallan. Jo nyt. Kyllä. Mutta se ei ole ehkä siinä mielessä niin sukupuolisensitiivistä se meidän lainsäädäntö. Näin varmasti. No siihenhän nyt on tulossa onneksi parannuksia, ehkä voi sanoa. Mutta sitten tavallaan, että mitä tulee siihen niin kuin kulttuuriin, niin kyllä varmasti on näin, että ne tavat olla mies ja poika ja se tavalla, että miten niin kuin ikään kuin väkivalta siinä legitimoidaan, joskus jopa leikin varjolla, pojat on poikia, tai miten ikään kuin urheilumaailmaan liittyvä väkivalta, enkä puhu nyt vaan niin kuin ikään kuin kamppailulajeista, vaan siellä pukukopessa niiden ulkopuolella tapahtuva väkivalta eri muotoja, että miten tavallaan niin kuin sen läsnäolo vaikuttaa. Sitten me tiedetään, että tavallaan että väkivallan eri muodot hyvin helposti niin uhri- kuin tekijätasolla ne ikään kuin löytää tuosta. Harvoin on sillä tavalla, että on ikään kuin seksuaalisen väkivallan tekijöitä, fyysisen väkivallan tekijöitä ja sitten verbaalisen väkivallan tekijöitä. Ne kaikki kuitenkin kumpuaa tietyllä tavalla jostain niin kuin aggressiosta, jolloin sitten se, että jos me puretaan niitä areenoja ja paikkoja, missä sitä väkivaltaa voi ilmentyä yleisesti ja erityisesti ehkä erilaisiin miehen malleihin, miehen-pojan malleihin liittyen, missä se ainakin hiljaisesti hyväksytään, niin kyllä mä näkisin, että sillä on niin kuin aika vahva vaikutus myös sit sille, että miten se näkyy niin kuin naisiin kohdistuvassa väkivallassa. Kyllä, ja esimerkiksi Natalia Gerbert hän tässä omassa aloituspuheenvuorossaan toi esiin sen, että näiden teemojen pitäisi lähteä jo sieltä varhaiskasvatuksesta, eli ihan alusta alkaen. Otetaan tiivis kierros teiltä kaikilta.
mitä tulee tapahtua, että yhteiskunta ja kirkko ja uskonnolliset yhteisöt sen osana on turvallinen kaikille sukupuolille? Mulla tulee mieleen se, minkä Kenian terveisenä Musiipi toi esille. Siis myöskin se, mikä minusta kirkon, vaikkapa lähetysjärjestöjen työssä tuolla kansainvälisellä kentillä tulee usein vastaan. Eli pyrkimys voimaannuttaa naisia, tukea heidän omaa elinkeinon harjoittamista, heidän yritystoimintaansa ja heidän koulutustaan, heidän osaamistaan. Jotenkin tämä on ehkä semmoinen yksi avain siihen, mikä liittyy myöskin tähän meidän kotimaiseen kontekstiin varmaan vähän toisella tavalla. Mutta miten tuetaan naisia tuomaan oma äänensä esille niin, että se niin kuin vahvasti kuuluu? Ja uskon, että siinä myöskin on sellainen reitti, mitä pitkin päästään tähän päämäärään. Eeva. Vaikea kysymys. Ja tämä oli varmasti todella tärkeä asia, koska se osoittaa sen, että kyllähän niin kuin yleisen tasa-arvokehitys ja naisikossa väkivalta tai alistaminen, ne on kuitenkin niin kuin yhteydessä toisiinsa, vaikka ne ei ole suoraan niin kuin toisessa kiinni. Mutta mä ajattelen, että on myös tämän niin kuin puhumattomuuden ja niin kuin tämän häpeän jotenkin poistaminen, että tavallaan, että nostettaisiin se huomio tekijöihin eikä vain uhreihin, niin olisi tosi tärkeää. Mä ajattelen, että myöskin miesten roolit ja myöskin se, että ei vain tekijä, mutta miehen rooli suojella uhria, vaikka olisi toinen niin kuin, tuttu tekijä. Että se on se, niin kuin, se on se vanhempien tehtävä, se on se suvun tehtävä ja perheen tehtävä, yhteisön tehtävä. Että siinä jollain tavalla sen nostaminen ja ehkä se, että olisi olemassa jotain järjestelmällisiä kanavia, myöskin ehkä uskonnollisten yhteisöjen sisällä, jossa voisi niin kuin oikeasti olla joku, jonka kanssa voisi puhua niin kuin ihan mistä vaan. Onhan meillä niin kuin tietenkin niin kuin sosiaalityössä ja muuta, mutta se voi olla vaikeampaa aina, kun on joku viranomainen kysymässä. Niin kuin avata näitä mahdollisuuksia, ei pelkästään niin kuin uskonnollisen yhteisön järjestöjen, ulkopuolisen järjestöjä, vaan että olisi ehkä myös sen sisällä olisi sellaisia toimijoita, jotka olisi tavallaan niin kuin omia, jotka voisi tuntea, että ne on niin kuin ystävällismielisiä ja heille mä uskallan kertoa myös vähän huonoista jutuista mun perheestä tai jostain. Ari. No kyllä mä näkisin jotenkin, että ehkä kaksi asiaa. Toinen on se, mikä Eeva nosti jo esiin, eli se, että kaikki mukaan, myös miehet, mutta laajasti kaikki. Eli se, että kaikki tuomitsee sukupuolittuneen väkivallan. Että se ei ole ikään kuin joku tietty väestöryhmä, tässä tapauksessa nyt naiset, jotka puhuu naisten oikeuksien puolesta tai niin kuin, naisiin kohdistuvan väkivallan vähentämisen puolesta. Se on koko yhteiskunnan asia. Se on ehkä niin kuin semmoinen yksi aika tärkeä. Ja sitten toinen ulottuvuus siinä, no se on oikeastaan sama asia, mutta varmaan on se nimenomaisesti se puolesta puhuminen. Eli että me annetaan semmoiset sanotukset, puhutaan me sitten lainsäädännöstä tai ihan arkisesta elämästä, perheissä, kasvatuksesta, kouluissa, että me lähdetään siitä fyysisestä koskemattomuudesta, me lähdetään siitä väkivallattomuudesta, joka on tietysti laajempi asia kuin vain fyysinen koskemattomuus, siinä meidän niin kuin toiminnassa, yhteiskunnassa laajasti. Se on tietysti helppo sanoa tästä, mutta me vaan kaikki lähdetään siitä, mutta sillä tavoin, että me niin kuin tunnistetaan ne eri väkivallan muodot, että minkä tyyppisiä ne on, ja me asetetaan ne samalle viivalle ja ehkä nimenomaan sen kielletyn niin kuin viivan toiselle puolelle, koska tällä hetkellä varmaan osin niin kuin tilannetta selittää se, että meillä on erilainen suhtautuminen eri väkivallan muotoihin. Lapset, erityisesti ehkä pojat, kun vähän nahistelee keskenään, mehän puhutaan, että pojat nahistelee keskenään ja niin poispäin, että se lähtee ihan jo niin kuin kielestä, mutta myös lainsäädännöstä ja meidän virallisista instituutioista, että me suhtaudutaan kaikkeen väkivaltaan tuomitsevasti. Tosi tärkeä pointti, ja tämähän on myös aika tyypillistä, että väkivallan niitä muita muotoja, kun sitä selkeästi fyysistä ei välttämättä tunnista uskonnollisessa yhteisössä, mutta ylipäätänsä. Vielä ihan viimeisenä asiana haluan kysyä teiltä kaikilta tiiviisti, että mikä teidän mielestä on kaikkein kiireellisen asia? Nyt me ollaan tässä taas hyvin yksimielisen siitä, että tästä asiasta tulee keskustella enemmän, naisiin kohdistuvan väkivaltaan pitää puuttua, mutta mikä on se kaikkein kiireellisen asia tässä torjunnassa ja ennaltaehkäisevässä työssä uskonnollisessa yhteisössä? Mihin me ryhdytään nyt ensimmäiseksi tämän keskustelun jälkeen? Mä ajattelin, että se juuri hiljattain julkaistu hallituksen toimenpideohjelma tarjoaa monia konkreettisia keinoja, joita voisi soveltaa niin kuin näissä yhteyksissä. Ajattelen, että siinä on myöskin kirkoilla ja muilla uskonnollisilla yhteisöillä mietittävää ja pureskeltavaa, että miten niitä voi hyödyntää myöskin omassa työssä. Ajattelen, että siitä voisi lähteä liikkeelle.
mun mielestä tämä on erittäin hyvä asia. Ja ajattelen kuitenkin, että niin kuin meidän johtajien, ja puhun uskonnollisten johtajien, mutta myös muiden, niin kuin meidän esimerkki ja se meidän niin kuin kannanotto on kyllä tosi merkityksellinen. Että me ilmaistaan se, että ei ole olemassa kulttuurisia syitä, ei ole olemassa sellaisia tapoja tulkita uskontoa, että se väkivalta olisi koskaan hyväksyttävää. Ja että ei ole myöskään häpeä, että siitä puhutaan ja että puolustaa itseään. Mä luulen, että tämän niin kuin viestin vahvasti tuominen niin on kyllä hirveän tärkeää. Mä toivon, että me voidaan yhdessä sitä tehdä. Hienoa, Ari. No joo, mä ehkä tiivistäisin sen siihen, että aina kiireisin niin kuin hädässä olevan ihmisen näkökulmasta on se avun saaminen. Ja tavallaan, jos mietitään, mä työni puolesta mietin erilaisia mittareita ja onnistumisen paikkoja, niin ehkä tavallaan että 2 hyvin yksinkertaista mittaria. Se, että uskaltaa hakea apua ja tässä myös siihen niin kuin ehkä tietyllä tavalla voimavarakeskeisyyteen, että siitä yhteisöstä uskaltaa se väkivaltaa kokeva ihminen hakea apua. Se on aika kova mittari, että jos siinä niin kuin päästään tavallaan eteenpäin, että hei, minä voin täältä uskonnollisesta yhteisöstäni hakea apua. Se on niin kuin yksi. Ja toinen sitten tietysti se, että saa apua sillä tavoin, että se väkivalta loppuu. Niin ne on ehkä semmoisia hyvin konkreettisia asioita, mitä kautta niin kuin voi lähteä sitä lähestymään. Ehdottoman tärkeä asia, että on myös niitä niin kuin välittömiä keinoja ja tapoja saada apua, kun siltä tarvitsee, ja myös ne mahdollisuudet hakea sitä. Valitettavasti meidän aika on tältä erin nyt tässä. Lämmin kiitos keskustelusta, mutta keskustelu ei suinkaan lopu tähän. Meillä on syksyllä tulossa pyöreän pöydän keskustelu, joka syventää näitä naisiin kohdistuvan väkivallan vastaisia teemoja edelleen, ja me kutsutaan kaikki tähän yhteiseen työhön mukaan. Lämmin kiitos meidän panelisteille, meidän puheenvuorojen pitäjille, ja kiitos teille kaikille. Kiitoksia myös sinulle, Liisa. Kiitos. Kiitoksia teille. Kiitos.